Tulee ensimmäisen hyökkäykseen Mikko Lehtonen. Kärpissä 3 Suomen mestaruutta voitanut Lehtonen tulittaa ensimmäistä kertaa. Pelaa kiekko maalin taakse. Siellä on Haakman. Siitä lähtee välittömästi nopea laukaus myöskin viivalta. Kiekko ajautuu Nummelinille kulmaukseen. Nummelin pudottaa takaisin sinne nurkkaan. Ja hyvin lähtee Leijonamiestön peli heti pyörimään, kunnes Haakman, Kapanen, Miettinen ei ole vielä päässyt parasta osaamistaan ainakaan vielä näyttämään. Sitten pääsee terävä nopea laukaus Haakmanilta ja painaa sitten norjalaispuolustaja eli Alexander Bundsaksen. 47, siinä on vaarallinen paikka vaalimies. Erittäin hyvin taattu tilanne. Takaa tulee sitten Kalle Kerman. Eli nyt tämä ensikertalaisen kolmikko Kerman maalin kulmalle ja kääntää siihen komeasti. Ja näitä maaleja Kerman on tehnyt aikaisemmissa keveleissä. Hytönen kamppailee sille Kermanin kanssa voimakkaasti. Pilman on tutussa paikassa siinä keskellä laukaisia paikalla. Kerman pitää hyvin kiekon hallussaan ja pyörittää erittäin hyvin. Nyt on suomalaisella hyvänäköinen ote. Laukaus tulee, mutta kiekko Kapanen. Eli Niko Kapanen, sitten Antti Miettinen taustalla. Niklas Haakman tulee kiekkoon myöskin. Pyöräyttää itsensä vapaaksi, jättää siihen Niko Kapaselle. Haakman pitää kiekon hallussaan edelleenkin. Sitten nopeasti Kapaselle takaisin. Miettinen, Kapanen, Miettinen keskelle väkisin esiin. Haakman on tullut jo kentälle. Sieltä tulee Niko Kapanen, spurttaa keskeltä komeasti sisään ja vie kiekon hyökkäysalueelle varmasti. Ja sitten katsotaan millä tavalla homma lähtee toimimaan. Nummelinille kiekko ajautuu, Nummelin toiselle puolelle. Siellä on Sami Kapanen. Ja sitten vain haetaan syöttöpaikkaa. Haakman liukuu siinä keskellä. Kapanen jakaa siitä ja pääsee nyt sitten vetopaikan tuntumaan jo ja veivaa. Pelaa Miettiselle toiselle puolelle siinä kätisyyksiä. Haetaan, että päästään suoraan vetämään Antti Miettinen, jolla on hyvä laukaus. Sitten tulee syöttö keskelle. Pikkuisen on vaikeaa, mutta Miettinen nostaa kiekon häkkiin ja Suomi menee 1-0 johtoon ylivoimalla. Antti Miettinen maalin tekijänä. Ja Nummelin takaisin Kapaselle ja kätisyydet tässä tosiaan käyvät iloisesti ja sitten Nummelin loistavasti sinne ja siellä tolpat kilisevät jälleen. Siinä on Haakman ja Miettinen maalin kulmalla. Miettinen pääsi siinä laukomaan ja kyllä tämä ainakin nyt näyttää tosi hyvältä tämä ylivoima. Sitten Nummelin tulittaa jälleen. Sami Kapanen pääsee väliin ja sitten pääsee väliin Ture Viikka sinne Mitaleille kuin sinne Tippavaaraankin. En tiedä kumpaan on pidempi matka. Epäilisin, että Mitaleille on pidempi matka. Olen nimittäin käynyt Tippavaarassa, sinne ei ole niin pitkä matka. Hannes Hyvönen tulee sieltä välistä komeasti ja menee väkisin loppuun saakka. Grotees ja sitten kiekon vie Jarkko Immonen maaliin. Tällä tavalla Jyp ensikertalainen arvoturnauksessa vie kiekon sananmukaisesti häkkiin ja Suomi tekee toisen ylivoimamaalin ja antaa välittömästi myrskyvaroituksen siitä, että ylivoimaa ei kannata tälle leijonamiehistölle näköjään tarjoilla. Jarkko Immonen. Ensimmäinen arvoturnaus Jypin miehellä. Kaiken kaikkiaan Jarkolle 41. maaottelu ja 8. maajoukkueen maali. Ja siinä tekee Hannes Hyvönen loistavan esityön. Ja Immonen saa maalin kulmalta niin sanotusti siirtää kiekon häkkiin. No jaa, katsotaan nyt sitten meneekö se lopulta Hyvösen piikkiin, koska Hyvönen tuo loppuun saakka. Kiekko pomppaa sinne ja pomppaa pelaajien jaloista. Ja sitten siellä vielä sutii Jarkko Immonenkin, mutta joka tapauksessa pääasia on se, että kiekko on maalissa. Hänen viisikko pelaamassa 5-3 vastaan, siitä aloitusvoitto ja sitten ei muuta kuin laattaa häkkiin. Nummelin pistää nopeasti ruletin pyörimään. Nummelin Hyvönen odottaa, siinä hänellä on hurja piiska. Sieltä lähtee ensimmäinen kuti. Leksit tärisevät, mutta ohi menee. Kapanen nappaa kiekon. Keskellä siinä on Haakman. Toisella puolella on Antti Miettinen. Ja sitten norjalaiset pääsevät väliin. Pääsevätkö sitten purkamaan? Eivät pääse, vaan Hyvönen pitää kiekon alueella hyvin. Vielä on peliaikaa 40 sekuntia jäljellä. Hyvönen edelleenkin kiekon kanssa. Haetaan rauhallisesti Miettisen maalin kulmalle. Miettinen antaa siihen keskustaa. Sitten pääsee Nummeliin väliin. Nummeliin. Vielä on hyvin aikaa tehdä se kolmas maali. Nummelin ranne paukahtaa, sitten paukahtaa Miettinen. Hieno rauhallinen siirto. Hyvönen ja lataa. Menee ohi tämäkin, vaikka hyvä ohjaus on maalin edessä. Nummelin pääsee kiekkoon. Vajaa puoli minuuttia vielä. Ja suomalainen värinä on kentällä parhaimmillaan kuvitella. 3 vastaan pelataan Nummeliin ja ranne paukkuu ja sitten Grootnees torjuu. Ja siitä liikkeelle ei pääse, vaan Haakman kaapii kiekko sieltä itselleen. 10 sekuntia vielä jäljellä. Siinähän se olisi oikein herkkua. Pistää nyt kiekko vielä häkkiin. Sitten Miettinen nousee sieltä. Antaa keskelle loistavasti Haakmanille. Ja sitten iskee Niko Kapanen kiekon maaliin. Ai. Takana. Siitä selvitään. Ja sitten spurttaa komeasti läpi sieltä laidasta Anssi Salmela ja Salmela tykittää ja Grootnees torjuu. Siinä Salmelalta hyvä näyte. Suomen 2-1. Siellä on Kerman mukana. Santalan ratkaisu takamiehelle. Niinimo ja vetää päin Grootnees ja Grootnees torjuu joka tapauksessa. Siinä oli tämä pelotus tässä etenee koko ajan. Sitten pelataan loistavaan paikkaan ja siitä tulee komea maali ja Mika Pyörälä maalin tekijänä. Siinä avautuu Norjan puolustus ja Mika Pyörälä iskee 4-0. Tällä tavalla sitten saadaan vihdoin ja viimein myöskin maali aikaan. Siinä norjalaiset vähän sekoilevat vaihdossa ja Mika Pyörälä pääsee tulemaan sieltä keskeltä komeasti läpi. Norjalaiset siellä vaihtavat vaarallisessa paikassa ja Pyörälä tulee ja komeat harhautukset ja varmasti kiekko häkkiin. Ja Suomella
4-0 johto. Myöskin kaapii kiekkoa sieltä itselleen sitten Haakman paikalla. Ja kun ei Norja saa nopeita avauksia liikkeelle, Suomi ottaa kiekkoa ja riistää sen. Sitten tulee Hyvönen ja maalin kulmalla sitten Haakman iskemässä jo seuraavaa kertaa kiekkoa häkkiin. Käsin norjalaispuolustaja liikkumaan ja niinpä kiekko takaisin Hytöselle uudelleen. Hytönen kieppauttaa hyvin sinne viivalle. Niinimaa pääsee lataamaan sieltä ja Niinimaan laukaus menee ohi maalin. Krootnees tappaa kiekon itselleen. Mutta hyvä esitys. Tilman, Hytönen, Kermana kolmikolta. Janne Niinimaan laukaus. Nyt vaan laukaukset kohti maalia, niin hyvä alkaa tulla itselleen Salmela. Ja aika pehmeästi Norja tämän tilanteen pelaa. Jarkko Immonen pääsee jakelemaan siinä nätisti kiekkoa Hyvönen maalin takana, Pilman maalin edessä. Ja sitten pelataan siihen maalin eteen Pilmanille. Pikkaisen menee painimiseksi, mutta Hyvönen kaappaa kiekon itselleen uudelleen ja pelaa sen Immoselle takaisin. Norjan neliö on erittäin tiiviinä. Oikeastaan vähän hajallaankin siinä vielä niitä Immonen takaisin. Immonen lähtee laukomaan aika pienestä tilasta Hyvönen ja pyöräyttää kiekkoa sinne. Ei se vain maaliin mene, mutta joka tapauksessa lähellä siinä oli Suomen 5. maali. Uudulle Mortena Askel kamppailee hänen kanssaan sitten Mikko Lehtonen pääsee viivalta tulemaan ja tulittaa sitä välittömästi. Ja tulittaa myöskin kiekon häkkiin. Näin Suomi menee ottelussa 5-0 johtoon ja sekin oli ylivoimamaali. Maalin tekijänä Mikko Lehtonen. Siinä oli hyvä maskikin edessä, mutta jälleen oleellista on se, että kiekko pelataan nopeasti viivalle ja sieltä lähtee sitten tulinen kuti. Vielä kerran sieltä sivallus ja komea laukaus ja Suomi johtaa tällä maalilla ottelua 5-0. Parhaimpaansa. Nyt hänelle kiekko pelataan kuitenkin ja sekunnit kuluvat. Sieltä tulee sitten aivan varma paikkaa, mutta ei onnistu sekään. Ja siellä Rinne on kuin Ledjashin kuuluisa musta hämähäkki aikanaan Neuvostoliiton maalilla. Ilman mailaakin hän siellä heittäytyy.